parin päivän tauon jälkeen oltaisiin päästy taas hallille. Ja tänään olisi jopa suhteellisen kiinnostavaa aihetta. Viime videossa me maalattiin tää konehuone, josta tuli ihan törkeen siisti. Kimmallus näkyy tälleen muovinkin läpi jonkin verran. Mut nyt meidän pitäisi saada toi siistiksi. Että me saadaan se tonne konehuoneeseen. Eihän sitä tän näköisenä sinne voi laittaa missään nimessä. Tää on ihan hirveä. Aloitetaan nyt ensimmäisenä purkamalla nämä kaikki härpäkkeet tästä pois. Eli ohjausteostimet, ilmastoinnin kompurat. No siis kaikki, mitä te tässä näette, niin puretaan nyt ensimmäisenä veke. Eli pidemmittä puheitta ruvetaan purkamaan. Noi pitäis meinaa ensi viikolla olla koneistuksessa noi osat, niin olisi ihan kiva saada se purettua ja vietyä sinne. All of the bitches anxiety, cars robotic, we go retarded. Hop in the foreign, don't need the top. When I get home, I need the top. Louis Vuitton when I leave the house. She got an ass and I grease them out. She wanna twerk when I leave the house. Gucci the belt and I'll leave it out. Yeah, I got standards. Diamond near flame. Mä yritän aina pyöritellä mahdollisimman paljon pulteista muttareista takas paikalleen. Niin ne pysyy kaikista parhaiten säilyssä tälleen. Kool-Aid jammer, cookie back on camera. Yeah, she wanna twerk on my chain, getting that brain, swerving your lane. I fuck a knock off a bonnet, I had to get it, I want it, honest, yo. Private jet, Nike tag, she up next. When you a boss, don't take a loss, count up a check. Soul plate, never late, go on dates. When you get up, they hate. Diamonds, they trip like a lake. Ollie a 10, kickflip a 8, nigga, I skate. Nigga, I got standards. Diamond near Flanders, ooh, yeah. Kool-Aid jammer, cookie back on camera, yeah, yeah. I got standards. Diamond near Flanders, ooh, yeah. Kool-Aid jammer, cookie back on camera, ooh, yeah. I got standards. Suck on my nuts like planners, ooh. My bitch a dancer. Hop on the dick like a presser, ooh. From mood to Fanta. Flick with a Polaroid camera, ooh. You talk outlandish. Put him in a holy field like a vandal, ooh. Got a new mansion. New Ralph Lauren, got 2 ranches. Diamonds is dancing. Ice so cold, gotta walk with a panda. Yo, bitch so scandalous. Give me that top with no handed. I got standards. I get the crop, got more jealous. I got standards. Take your bitches to Ritz, not no standard. No outlandish. When we're gonna chuckle, you rappers a panic. My bitch just landed. Not a look at English, she speaks Spanish. I got standards. Diamond near Flanders. Nyt kun on vesipumppu ja jakohihna ja kaikki hilppeet irti, niin nyt on ehkä aika vähän siivoa, vähän siirtää näitä systeemejä, niin päästään purkaa öljyjalkaa ja 5 miljoonaa järrilletkuun. Mikä särbeä tää olikaan, mitä me puretaan? Kool-Aid jammer, cookie back on camera, yeah, yeah. I like the way they rock, then fall, then die. I like the way they drop when I'm outside. I like the way they rock, then fall, then die. I like the way they drop when I'm outside. No nyt kun ollaan päästy tähän vaiheeseen, niin puretaan sitten ylhäältä alaspäin. Ja tuoltahan löytyi viime kesänä semmosia metallinpalasia tuolta öljypohjasta. Niin selvisköhän niitten alkuperä nyt tässä samalla kun avataan tää kone. Et veikkauksia otetaan vastaan.
yhtään niin hyvä. Mistä tää kaikki silppoo? Tuo oli silikoonia. Arvostellaan. Laakeri. Hyvä. Tai ei hyvä, mutta ok. Mäntä. Toiseksi paras mäntä tähän asti. Helmat ehjät. Minimaalista naarmua. Tää on vähän kiiltävä, mutta ei oo leikannut yksikään. Tää kyllä samalla kun tässä tekee RB30, niin kannattaa vaihtaa ne männän renkaatkin. Siis mikä tää moottori sit on rikki? Mulla on vähän, nyt kun mä teen rumat kynnet, niin tää ei oo yhtään niin siistiä. Tää näyttää tässä kameralla paljon paremmalta. No, se on aika hyvä. Kato. Nyt ollaan pidetty ehkä viikkotaukoa näistä hommista. Ollaan tehty muita juttuja, mutta nyt vihdoin kasataan tää. Tai ainakin yritetään nyt kasata, kyllä meiltä varmaan jotain puuttuu. Mä semmosia valmisteluita tein, että näille ARP-pulteille mä kävin hakee väärän kokoisen hylsyn, mutta täällä saa kyllä homma hoidettua. Eli 12-kulmainen 13 millinen, vaikka se pitäisi olla joku tuuma koko. Koska nämä on Made in America. Ne on Bald Eagle Miksi sä ostit V8. väärän? Eli meillä on runkolaakerit, kiertokangelaakerit, kannen tiivistä kometekkiä, jotka tulevat muuten JM-tuonnilta. Cringe. ARP-pulttia, Geitsin sininen hihna. Se on hieno. Ja tää ei oo ihan mikä vaan Geitsin hihna. Viltema-tyyliä. Niin, tää ei oo ihan mikä vaan Geitsin hihna, vaan tää on Racing Performance Muscle. Onks Joo, toi Geitsi. Se ei mene yhtään straight toi auto enää, kun se on niin gay toi hihna. toi oli hyvä. Motonetin kallein momenttiavain. Kallein. Tää on Paljon se maksaa? 24,90 €. Oho, hirveän kallis. En ostanut vahva monen 100 € tuotetta. Meillä on nämä meidän kauniit vakiomännät. Ja kelläkään muulla ei ole niihin luottoa paitsi mulla. Kaikki sanoo, että laita niitä. Mä laitan ne silti. Jos tää moottori räjähtää, niin sit mua hävettää kyllä. Ja sit sua voi syyttää. Niin, mua voi syyttää ja mua hävettää sit. Kansi on juuri plaanattu. Wow. Venttiilit hiottu. Sieltä löytyy titaaniretainerit, jotkut jäykemmät jouset. En edes tiennyt, että ne on siellä. Mutta on kumminkin. Taas Mukavia säästettiin yllätyksiä. rahaa. Kyllä. Sitten ei meidän mitään muuta ihmeellistä olekaan. Paitsi tää meidän Biltema-malli. Biltema-mallin lohko. Ai et tää on Me hieno. otettiin värikoodi tästä. Tää sopii niin täydellisesti nämä värit yhteen, jos tulet kattoo tähän. Ai että nää sopii hyvin yhteen. No mut jos katsoo tarkasti, niin täällä on Bilteman väri tuolla hileessä. No niin. Toi on Arppi maalas Bilteman värikoodilla pohjataan. Bilteman hileellä. Lopetetaan nyt lörpöttelemiset ja ruvataan asentamaan Duunailee. kampiokselia paikalleen. Eka putsataan todella paljon. Putsaamista me ei videoida, koska Se on tilsää. Se on todella tilsää. Mut putsataan ja palataan sitten aiheeseen. Sitten mä kerron, miksi tää on tämmöstä. Väri. Tää menee alas ja tää menee ylös. Tää menee näin. Alakerran laakerien asennus. Välystestiä varten. Täällä lukee STD. Ja U niin kuin upper. Eli ylempi suomeksi. Sä laitat sen alas. Sitten kun katsoo, niin se on alhaalla. Ai niin, mä unohdin sanoa. Älkää tehkö tätä mun ohjeella kotona. Mä en vastaa. Tai itse asiassa, älkää tehkö mun ohjeella tätä. Ellette te katso tätä videoa
2 vuotta myöhemmin ja tää moottori vieläkin toimii, niin sitten ehkä mitä mä teen. Mutta muissa tilanteissa älkää missään nimessä ottako mitään mallia. Tää voi olla, että toimii viikon. Kato. Ei. Tää voi olla, että tää toimii viikon. Tää voi olla, että tää toimii 2 päivää. Tää voi olla, että tää toimii 2 vetoa. 2 vetoa. Sekin voi olla. Tai sit 2 vuotta. No ei. Kyllä mun 2 vuoden sisään ajalla se tuolla. Heitetäänkö nyt arvio? Kuinka kauan sä luulet, että tää oikeesti tulee kestää, kun sä saat tän kasattua? No toivottavasti kauden. Ei toivottavasti, vaan niin silleen, jos puhutaan oikeasti nyt. No, kuinka paljon, tää on niinku kysymys, että kuinka paljon sä luotat ittees nyt tähän Siis mä veikkaan, moottorikasaamiseen. että tää tulee hajoamaan, kun nuo männät hajoaa jossain vaiheessa. Toivottavasti ei penkissä, vaan kesän jälkeen. Eli sulla kesän on lopussa. niin kova luotto, että tää kestää koko kauden. Joo, kyllä. Nyt vuosi eteenpäin. Joo, loikerit näyttää hyviltä. Hyvin oli kasattu. Joudutaan taas olla tässä. Ja me tarkistetaan vaan. Loikerit näyttää hyviltä. Hyvin oli muuten kasattu vuosi sitten tää moottori, just samalla. Ja sä et oo muuttunut yhtään. Onks hyvä vai huono? Sä et oo yhtään rupsahtanut. Kuvaa semmosia jotain tyylikkäitä klippejä nyt kun nää loikerit on täällä. Sä putsaat sitä. Kaikki pitää olla tosi siistiä. Jos tässä näkyy jotain sinistä, niin ei näkynyt. No? Joo, hassu, että se sinertää tässä kamerassa, kun ei toi oikeesti siis tossa ei oo mitään sinistä tossa. Niin. Paitsi meidän ensimmäinen öljynvaihto saattaa näyttää Siniseltä. Otetaan plastikaukealla mitat, mutta nostetaan... Kuvat sinne. Anteeksi. Mutta nostetaan putsattu poika aika paikalleen. Siellä on ja lepää. Sitten laitetaan plastikauken pätkät, kirjoitetaan johon kaulalle ja kiristetään ja katsotaan miltä näyttää. Tää on ihan mutkalla ainakin tää pätkä. Sitten nostetaan tämä kapistus oikein päin mieluiten tuohon paikalleen mahdollisimman varovasti. Se meni nyt niin varovasti. Mistä se on plastikauke? No se on se pätkä, mikä tarttuu sun hanskoihin varmaan. Sitten kiristetään momenttiin se. Katsotaan kuinka tarkka tää MTX on. Myyjä lupas mulle, että joo, kyllähän pari moottoria ainakin rakentaa. Mä haastasin vaan Broomman Groupin oikeuteen. Mun RDH ja se ei voi johtua mistään muusta kuin momenttien vallasta. Nyt jännittää. Älä kerro miltä näyttää. 0038. Mikä aika lähellä toi? Aika lähellä toi. Tää on ihan kapea. 0028-0046 on meidän arvot. Kyllähän sä näet sen silmiin. Ne on aika hyviä. Toi. Nyt mulla ressaa 85% vähän. Ihana tietää, että moottori on ainakin jokseenkin kunnossa. Mä en ajatellut, että se on näin löysää. Tää menee ihan mitä sattuu. Levitit jotain majoneesia. Side mission. Kyllä se pieni ero on näissä varoissa. Kun toi näyttää ihan varapyörältä toi.
rock. Rather shoot up till I fall. Murder on the call with the fight now. 20 years till it seems like a lifetime. I've been hanging every day from a lifeline. Why these fuckers had a dinner every nighttime? Mihin me mennään ensi vaan? Se oli sun yhteenne? Joo. En. Niin. Me ei vaan ihan rohkeasti sitten. Mä ylös vielä kerran, vähän enemmän vauhtia. Se on hauska. Mut sun vedät niinku tosi terävästi siihen. Sit vaan kaasuu kunnolla. Kyllä aika hyvin mönkee. Ei toi tunnu edes niinku jyrkältä kun menee tälleen. The next day. Unboxataan nyt, mitäs meillä on täällä. Mä ostin tämmösen. Tää on vähän niinku jouluna. Sun on hyvä harjoitella nyt unboxaa, kun sä saat niin paljon lahjoja, kun sä oot tullut niin kilttinen. Not. Saatiin semmonen vinkki vitonen, kun meillä lopetettiin tää kiristäminen siihen, koska meillä ei ollut niin pientä momenttiavainta. Oltais saatu kiertokankat momenttiin. Mä kuulen semmosen tornari, että 50 newtonia on niinku erittäin hyvä. Ja jos meillä on se plastika oikein tuo sisään valmiin, niin kokeillaan nyt 50 newtonia, katsotaan mitä. Välyshän se kertoo, onko se hyvä vai ei. Piirretään tänne 48, eikö 42 ja sitten 8 siihen. Eli nyt tässä on niinku hyvä. Toivottavasti se plastika, kun se on yön muhinut tuolla, niin toivottavasti sinne ei käy mitään. On kypsynyt siellä. Niin toivottavasti ei. Tuntuu kyllä aika kovalta tää 50 newtonia tähän. Suutuu kyllä. Tää menee vaan poikki. Kuka sua pränkkäs? Nyt avataan, nyt jännittää. Toi on hyvä. Toi on hyvä. Toi on just se oikein mitä. Täällä on eri 0020-0039. Kato nyt. Aika hyvä. Aika tosi hyvä. No on joo. Pakko myöntää. Nyt kun ollaan todettu ensimmäinen kaula hyväksi ja kaikki laakerit näytti aika hyviltä silloin kun me otettiin pois, ne on jossain tavalla, niin ei jaksa mittaa näitä muita. Sitten jos se joku kangelaakeri hajoaa yhtäkkiä, niin sit se on varmaan välissä ollut huono, mutta Näetkö se kannattais katsoa sille? vai katsotaanko? No se on aika nopea, no katsotaan sittenkin. Katsotaan, Joo, joo. leikkaus. Aika hyvä. Aika paksu. Jos tää on hyvä, niin me lähdetään suoraan kiinalaiseen.
Se on paras. Ei oo. Tää on kaikista kapein näistä. Onko? Se on ihan siinä. Et päästäänkö me kiinalaiseen? Niin. No en mä tiedä. Kai se on ihan hyvä. On se. On se niinku kaassa korkissa. Manuaalin mukaan toi on ihan ok. Niin kai se on ihan ok. Tää kiinalaisen. Vertaat on hyvä, ettei voi tilailla saa vielä. Sad. Se on se. Nyt se on taas paketissa. Oh. Miten niin paljon paskaa. No niin, sit on männät sisällä, kanget sisällä, kampiakseli sisällä. Nyt laitetaan tämänmerkkiset kannenpultit. Vai onks nää kannenmutterit? En tiedä. Mut mitä mä tossa vähän nettiin selailin, niin en oo siis ennen tämmösiä asentanut, että käsillä vaan tonne noin niin syvälle kun menee. Ja ihan pienen käännöksen voi kuulemma antaa tolla räikällä, jos haluu. Se on kova jätkä. Kyllä mieluusti puhaltaisin nää paineilmalla vielä nää kaikki läpi. Pitäisikään mä tehdä se. Täältä tulee aika paljon tätä soossia ulos, kun mä ruupasin tänne. Ja en just kattonut netistä ohjeita näiden asennukseen. Mut sillä lonkalta mä tiedän, että tätä pitää vähän laittaa tänne. Asennus smörjee näihin jengoihin. Mä just puhalsin noin kaikki kannenpulttien paikat läpi. Nyt meillä on tätä smörjeä tässä, niin sit vaan käsikireyteen. Plus räikällä aivan pieni lisäboosti. Tai niin ainakin joku ammattilainen ne on. Ja niin edelleen. Tää on aika kiinnostava asennus. On the north side, hella points, trigger fingers on my fucking phone. 5 demons rising out the crib, I snow. Be a fat, I never gave a fuck. Grew up by the mud, pull up, then I buy the trunk. Grew up with the fucking robbers, always kept a mask on, motherfucker. Siellä on nyt kaikki tapit paikallaan ja mä ihan vähän tommosella räikällä kokeilin, että meni niin loppuun asti. En kiristänyt yhtään. Sitten kun vähänkin rupes painaa vastaan, niin lopetin, mutta mä uskon, että se on ihan ok. Sitten pitäisi vielä kerran putsaa tää dekkitaso ja laittaa sylkkiin vähän öljyä ja kokeilla kansipahvia paikalleen ja kokeilla kantta paikalleen. Siellä. Vähän ennen. Bitch, I'm fucking all these piglets. 7 war, be my motherfucking district. Yeah, I still got my motherfucking wrist split. Bleeding like a piss bitch, scheming I'm a hit list. After licking his ass, and then the fucking split lips. Big split, just a... Eli nyt meillä on siis Kometikin kansipahvi. Mitä äänestyspäätellä voi päätellä, että se on metallinen multilayer. Olisikohan tää, minkä kokoinen tää oli? Olisikohan tää 1,3 millinen pahvi. Mun mielestä vähän paksumpi kuin vakio. On tässä tasapinnastakin otettu tavaraa pois. Aika nätisti. Katsotaan, nää pitäis olla kaikki ulkopuolella. Tää on mutkalla. Niin. Sä näyttää vaikka sieltä lohkosta läpi.
Kunnon täräys. No se näyttäisi olevan nyt siinä. Aika helppo. Easy. Opiskeluaine tässä välissä. Oho, väärä suunta. Noniin, siellä on vielä ARP-mutterit nyt siellä jengoilla. Ollaan käsi kireyteen. Sittenhän alkaa se jännittävin vaihe, eli kannen kiristäminen. Ei oo vanhana Bemari M52 miehenä vihaan kannen kiristämistä. Tässä nyt on onneksi jotain rautalohkoa eikä niitä alumiinileluja, mutta eiköhän se ihan hyvin mene. Ruvetaan kiristää. Unless you wanna get the fucking, let's keep on trucking. Nyt on kansi kiristetty 108,5 newtonmetriä tai 80 Amerikan yksikköä. Oliko se 80? Oli 80 Amerikan yksikköä. Sitten voitais laittaa kupit paikalleen. Ne on numeroituna tuolla. Eli niille pikku putsaus ja paikalleen, niin sit voitais rupea suunnittelemaan nokkia. Mut lyödään ne kupit. Ne on paikallaan. Mitä sä haluat, että mä sanon? Toinen nokkaakseli paikallaan ja lyötiin kelmuihin se ja lähdetään kotiin nukkuun välillä. Yeah. Eli imupuolen nokka asennettu yhtenä kappaleena. Ei kahtena kappaleena. Toi nokka pitäisi vielä huomenna laittaa ja öljypohjaa kattella ja vesipumppuja ja muita. Se rupeaa valmistua, sehän on melkein näyttää jo moottorilta vähän. Joltain Biltema-moottorilta ainakin. Huomenta. No, ei oo huomenta. Tänään testissä Mastonin. Siis onko se tän väristä? Oh. Mihin me laitetaan sitä? En mä tiedä vielä. Sä ostit vaan muutamaa. Oliks hienon näköinen purkki? Oli. Laita siihen korkkiin. Siihen valkoiseen korkkiin, mikä sillä on. Wow. Tällähän me vedetään se koko läpinäkyvä Auto. koppa. Ei vaan koko läpinäkyvä koppa, mikä tulee. Se olisi hienoa. Nyt se eikö olisi tämmönen sellainen pikku pinkki sävy? läpinäkyvä. Mä ajattelin, että voisit vetää noin. Ton esimerkiksi. Okei. Ja vaikka ton. Okei. Koko nokkaakseni. Vai? Ton. Siis mä teet tänne vessaan semmonen maalauskammio. Joo, pinkki vessa. Ei vaan maalauskammio. Mut mä nyt putsaan toi öljypohjaa. Niin sä putsaat noin. Niin sit mä maalaan öljypohjaa. Sit sä maalaat noin. Ok, diili. Öljypohja olisi pohjamaalattu ja vedetään siihen päälle tämmöstä mustaa Mastonin wrinkle painttia. Eli ryppymaalia. Öljypohjalla nyt ei ole niin väliä, että minkälainen siitä tulee, kun siellähän se on jemmassa ja luultavasti aika öljyssä. Tää taas on sit vähän tärkeämpiä, koska mä tilasin semmosen hienon kopan tohon autoon. Tai jakopääkopan. Niin nää olis ihan hyvä olla siistin näköiset nää kaikki bekottimet. Sitten lähdetään juhlalounaalle ja tullaan sen jälkeen takas kasaan moottorilappuun. Mennään syömään. Mammalle. Toistaiseksi ainakin näyttää vielä aika hyvältä. Mikäs sulla on näissä kädestä? Eli tämmönen Mastoni purkki. Ja
Tästä näkyy aika hyvin. Tommonen lakka. Tää glitteri ei riitä, niin piti ottaa Niin. vielä glitterilakkaa. Näistä tulee ihan yllättävän siistit. Me voitais sillä vadin lyödä toinen nokka paikalleen. Pakopuolen herkku. Yksi tefa multa puuttuu, mutta voitais kumminkin nokka asentaa. Tässä on yksi myyntipyssy koeajolla ja siihen meni jonkin verran aikaa, että saatais kaupat tehtyä, mutta herrattu nyt koeajolla, niin ruuvataan nyt tätä nokkaa kiinni sen aikaa, niin saatais vähän tätäkin eteenpäin. Täällä on meidän hienosti maalatut hihnapyörät, no periaatteessa nokkapyörät. Niin saatais melkein kokonaan asennettua, pari stefaa puuttuu ja tommosta, mutta ja jousi vielä jakopäähän, niin se oli jakopäätäkään tehtyä. Ne tulee alkuviikosta, niin tehdään silleen, mutta se olisi silleen pakettiin, että öljypohjaa noin kiinni, niin tätä ei tarvitse suojailla niin paljon. Mutta saisi niinku vesipumput ja kaikki tommoset kiinni, niin ei tarvitse enää suojata mitään. Kun eihän me sitä kummiskaan vielä päästä sisään nostamaan valitettavasti. Sehän olisikin ihanaa, että pystyisi niin eteenpäin. Mutta odotetaan tänään vielä, katsotaan silleen, että tässä on imusaaret, pakosaaret, kaikki systeemit paikalla, katsotaan vähän miltä se näyttää. Mutta mä kiristän nyt ton kiinni tohon ja toivottavasti se ei mene poikki. Sitten vielä 11 newtonia puuilon tuolla momenttiavaimella, jos tää edes on 11. Tää tuntuu aika tosi löysältä. Se on se. Öljypohja asennettu. Sitten. Sitten mä teen öljypohjan pulteille tälleen. Laitat sinne kylpyyn. Miksi mä tein noin? Mä tänne hautaan. Hyi kollikasi. Not for long. No niin, nyt meidän Katariina asentaa meille vesipumpun. Tiivisten massana meillä on Supra Copper, koska tää on Supra idea. Kikkeli on voideltu. Tommonen hylsy. Tommonen. Sitten voidaan asentaa tää meidän rakkaan kuvaajan tekemä hieno, todella miehekäs koppa. Ai että, tää on kyllä aika hieno. Mut joo, mastoni maali näyttää se olevan ihan ok. Mä olin vähän skeptinen kun yleensä nuo spraymaalit on vähän tollasia spraymaaleja. Mutta näähän on ihan kivan näköiset nämä. En tiedä kuvattiinko Stefojen laittaa, mutta nokkien Stefat on kyllä paikallaan. Noniin, se kaunokainen näyttäisi olevan paikallaan. Niin nyt me voidaan asentaa meidän nokat. Brrkele, joku on unohtanut putsata noita. Se oli sun homma. Mä maalasin ja sä putsit. Ihan ei keritty kaikkia juttuja siihen kasaamaan tai kaikki jutut tulla vielä postiin, mutta
sen näköinen siitä suunnilleen on tulossa. Eli siitä puuttuu koppaa jakopäätä vielä ja toi nyt ei tietystikään jää ton näköiseksi. Eikä tämäkään jää ton näköiseksi. Eikä tämäkään jää tän näköiseksi. Eli mikään ei periaatteessa kummiskaan jää tän näköiseksi, mutta tältä se nyt näyttää. Nyt on kone toivottavasti erittäin hyvin kasattu. Ainakin välysten perusteella kaikki momentit kaikki on katsottu ja ajan kanssa tehty. Mut sen näköinen sit suunnilleen tulee. Postista on nyt ensi viikon alussa tulossa paljon osia, jotka ei liity tähän moottoriin kaikki. Joten ensi viikon alkuna ruvetaan kuvaamaan seuraavaa videoa. Tää toivottavasti on maanantaina ulkona. Toivottavasti. Huomenna. Niin huomenna. Mutta lopetetaan tää siihen ja palataan seuraavassa videossa vähän eri aiheiden kanssa.